syitä, miksi en pidä helluntailaisuutta kristillisinä liikkeenä. Semmoisia menin tuolla Facebookissa julkaisemaan ja ihmisten reaktiot vähän yllätti. Tai no harmitti ainakin, en mä tiedä yllättääkö tämä nyt enää tässä vaiheessa, mutta moni ihminen veti hernettä nenään, että mä perustellen kerroin, miksi en pidä helluntailaisuutta kristillisenä liikkeenä. Ja heidän vastavetonsa oli siis, että minä olisin mielenvikainen, mielenhäiriöinen, valehtelija ja kaikkea tämmöistä niin kuin henkilöön käyvää raivoamista siinä sitten näillä ihmisillä, jotka siitä suuttu, niin tuli mua vastaan. Mutta ei kuitenkaan mitään koskaan kukaan näistä lahkolaisista vaivaantunut näihin itse asiakohtiin sanomaan. Joten oletan, että nämä varmaan sitten osui ja upposi. Ja siksi haluan vielä lukea ne tässä videolla, että tällaisia syitä muun muassa, miksi en pidä helluntalaisuutta kristillisenä liikkeen. Opettavat henkikasteen olevan fyysinen tuntemus. Raamattu ei tällaisesta puhu mitään, vaan opettaa henkikasteen olevan uskoontulon synonyymi, vähän kuin ympärileikkaus hengessä oli vanhan liiton aikana. Tämä on ihan siis 100-prosenttisesti tuulesta temmattu juttu opettaa, että ensinnäkään, että henkikaste olisi joku, minkä uskova ihminen voisi vielä kokea, joku myöhempi bonusjuttu, saati sitten joku, minkä voi niin kuin uudestaan ja uudestaan kokea. Siis henkikastetta Raamattu käyttää niin kuin terminä uskoon tulolle, että silloin meidät yhdessä hengessä kastetaan Kristusruumiin, yhden ruumiin jäseniksi ja niin edespäin. Eli se ei ole mikään fyysinen tuntemus sitten millään tavalla, ja varsinkaan mikään monesti koettava juttu se ei ole, niin tässä siis helluntailaisuus sitten taas opettaa, että se on erilaisilla tämmöisillä täysin maallisilla manipuloinnin ja petoksen keinoilla aikaansaatava fyysinen tuntemus, se henkikaste. Eli tietynlaista musiikkia, huitomista, tunnelmointia, rukouskohinaa, eli semmoista, että monet ihmiset sihisee yhteen ääneen kielillä ja niin edespäin, niin sillä saadaan erilaisia hurmostiloja muun muassa aikaiseksi, niin he tarkoittaa sellaista hurmoksissa koettua mahdollisesti tärinää, lämmön tunnetta, sähkön tunnetta, jotain tällaista vastaavaa, siis feikattua ilmiötä, ja siis ilmiö on varmasti aito, mutta se yliluonnollisuus siinä on niinku feikattua, niin tämä on yksi syy. Seuraava syy oli tämmöinen. Kannustavat puhumaan kielillä, mutta tuotos on selvästi jotain muuta kuin kieltä. Raamatun mukaan on olemassa vain ymmärrettäviä kieliä. Että kielillä puhuminen on siis tosi iso juttu helluntalaisuudessa. Siellä ihan oikeasti niin kun pidetään sitä tavallaan niin kun siis arkisena ja semmoisena, mikä nyt melkein kaikkien mielestä on semmoinen, minkä jokainen voi saada sen lahjan sitten, että se ei ole mikään harvinainen, että kerran yksi äijä toisella puolella maapalloa sai tämmöisen kyvyn, vaan he oikeasti siis sihisee kuin vähämieliset ja niin kun, siis tekee sitä paljon ja useat tekee. Et se ei ole joku, siis se ei ole semmoinen niin kuin huhupuhejuttu, niin kuin moni yliluonnollinen ihme heillä, että joo, että tuolla Kiinassa 60-luvulla lähetystyössä kävi monta tämmöistä ihmettä. Niin siis hurmoskielijuttu ei ole semmoinen, vaan ihan siis, että suuri osa heistä tekee sitä ja suuri osa myös ihan siis säännöllisesti viikoittain päivittäin sitä tekee ja sitä kuulee kyllä niin kuin kuka tahansa, että se on feikkiä, että se ei ole mitään kieltä. Ja he perustelevat sitä ja ilmiö muun muassa siis sitä, että se on niin kuin mongerrusta eikä oikeaa kieltä, niin perustelevat sitä sillä, että silloin ihminen puhuu salaisuuksia hengessä, mikä on mun mielestä tosi outoa, koska se salaisuuksia-sana, mikä tuossa Raamatun jakeessa on, niin 28 kertaa Raamatussa esiintyy ja kaikissa muissa paikoissa se tarkoittaa ymmärrettävää Jumalan ilmoitusta, vaikkapa esimerkiksi evankeliumia, niin miksi se tuossa salaisuuksia hengessä kohdassa sitten yhtäkkiä tarkoittaisi jotain muuta kuin kaikkialla muualla. Mutta se, että kristiusko on tämmöinen siansaksan puhumisilmiö, ei kuulu millään lailla, mutta hellareille se on niin kuin arkipäivää, niin siinä uskon harjoittaminen menee niin paljon ristiin sen kanssa, että mitä se kristinuskossa on. Että tämäkin on mun mielestä hyvä syy pitää helluntalaisuutta ei-kristillisenä tai jälkikristillisenä liikkeenä. Sitten syytä lisää. Kannustavat profetoimaan, vaikka aina ei osuisi oikeaan. Raamatun mukaan on pakko osua aina oikeaan. Eli siellä voidaan sanoa, että Jumala antaa erilaisia tuntemuksia tai jopa ääniä pään sisässä kuultaviksi. Ja ne pitää sitten uskoa Jumalan ilmoitukseksi.
Ja ei se niin haittaa, ne on sitten ylilyöntejä eikä rikoksia, jos ei se osu oikeaan. Kun taas Raamatun mukaan on profetointi mentävä aina oikein. 5. Mooseksen kirjaluvussa 18 loppupuolella voit sitä lukea lisää, että jo yksikin virhe tekee ihmisestä väärän profeetan. Ja nämä helluntailahkolaiset vetoo monesti siihen, että jossain kohtaa Uutta testamenttia sanotaan, että profetointi on vajavaista. Ja se on ihan totta. Profetointi, aina kun on kyseessä oikea profeetta, niin se on vajavaista. Eli siinä ei ilmoiteta kaikkea Jumalan ilmoitusta, vaan pieni osa siitä. Mutta vajavaisuudesta huolimatta se ei ole kuitenkaan väärää profetiaa, niin kuin helluntailaisuudessa. Eli oikea profeetta on saattanut tosiaan vajavaisesti profetoida, eli vain osan, mitä ihmiset olisi halunnut tietää, mutta kaiken, mitä hän sanoi, niin se oli kuitenkin totta ja oikein ja Jumalalta. Ja tässä erotaan radikaalisti helluntailaisuudesta. Sitten lisäsyitä. Kolminaisuusoppia ei välttämättä opeteta koskaan. Ja kerran kävin helluntaiseurakunnan nurkalla kysymässä ihmisiltä, onko Jeesus Jumala. Hälyttävän moni ei osannut vastata. Niin, kolminaisuusopille löytyy paljon perusteita Raamatusta, mutta kun helluntaalaisessa saarnatyylissä käännein sitä, Raamattu ei sillä lailla niin kuin käydä oikeasti läpi, niin ne kohdat jää ihmisillä sitten tulematta vastaan, ja suurin osa ihmisistä oikeasti ajattelee suurin piirtein, en nytkään väitä, että suurin osa, vaan suuri osa, että kolminaisuus on joku juttu, minkä ihmiset on keksinyt tyyli jossain 300-luvulla, tämä perussalaliittoteoria, ja se, että se on vain joku väkisin pakotettu doktriini, että jos et sitä sano uskovasti, niin joudut kadotukseen, ja kukaan ei oikein tiedä, miksi näin on ja mistä se oppi tulee. Mutta kristillisyydessä tosiaan pitäisi mun mielestä osata perustella, no ensinnäkin uskoa se kolminaisuus, ja sitten osata myös perustella Raamatusta, että mistä kohdista se siellä tulee. Ja jos tätä ei tehdä tai siihen ei pystytä, niin mun mielestä on kyseenalaista, että onko siinä sitten mitään tekemistä kolminaisuuden kanssa. Ja seuraava kohta. Pyhä henki on kristinuskon mukaan Jumala, mutta helluntailaisuudessa monesti opetetaan, että henki on fyysinen tuntemus, sähkövirran kaltainen tai muuta sellaista. Joo, mä katoin joku aika sitten esimerkiksi pelastusarmeijan opetuksia YouTubesta, niin heilläkin oli siis, se ei ole helluntailainen tai karismaattinen liike sinänsä, niin heillä oli siis, vaikka on monesta asiasta eri mieltä, niin heillä oli tervettä henkioppia, pneumatologiaa YouTube-kanavallaan laitettuna. Mutta vaikka sekin liike siis ei nyt niin kuin opillisesti ole samaa mieltä monesta asioista heidän kanssaan, niin heilläkin kuitenkin oli henkioppia. Mutta helluntailaisuudessa sitä ei oikeastaan koskaan tule vastaan. Et ei ole kysymys siitä, että heillä olisi sekä tervettä että omat virhetulkintansa, vaan heillä on pelkästään ne virhetulkinnat yleensä esillä. Eli he väittää, että pyhä henki on joku tämmöinen asia, minkä voi jotenkin esimerkiksi musiikilla ja erilaisella huutamisella ja kikkailulla jotenkin manata luoksensa alas taivaasta, tai mistä heidän hurmahenkensä sitten tuleekaan, mistä osoitteesta, niin esiin se pystytään ihmisten konsteilla manaamaan, ja kummasti se menee aina pois, kun se ylistysmusiikki katkaistaan. Tämä niin kuin ihan oikeasti mieti, jos se olisi kunnon semmoinen huuhihihihi-meininki kokouksessa, sori, jos en osaa näytellä sitä kovin hyvin, niin sitten yhtäkkiä tulisikin sähkökatkos. Kaikki on se, tuo täällä on loistava pyhän hengen ilmapiiri. Ja sitten vaan niin kuin menee sähköt poikki ja soittimet lakkaa ja niin kuin tulee pimeät ja hiljasta, niin se heidän henkensä katoaisi johonkin. Niin kuin, siis, jos joku asia tarvii verkkovirtaa toimijaksensa, niin se ei ole kaikkivaltias Jumala. Eli se on niin kuin ihan itsestään selvää, että hellareilla tuommoinen niin sanottu henki aikaan saadaan sitten soittamalla hurmasmusiikkia ja fiilistelemällä ja rukoilemalla niitä siinä rukouksia ja muuta. Että se on ihan eri kristiuskossa. Pyhä henki on siis Jumala, persona, luoja, meidän opettaja ja puolustaja ja siis no, niin kuin persoonallinen toimija ja niin kuin kaikkivaltias Jumala, joka, josta Raamattu sanoi myös, että hän on järjestyksen Jumala. Ei lumeparantumisien ja sihinän, vaan järjestyksen Jumala. Niin se, mitä hellareilla hänestä sanotaan, niin aika radikaalisti eroaa tosta. Ja sitten mulla on tuossa vielä yksi kohta, minkä takia helluntailaisuus ei ole kristillinen liike. Saatetaan Jesaja 5.3. vedoten opettaa, että kaikki fyysiset sairautemme on sovitettu ristillä, niin kuin synnitkin, ja siksi kaikkien kuuluu parantua.
Se on mun mielestä kaukaa haettu oppi. Jos oot yhtään koskaan edes Raamatun alaviitteitä lukenut, saati sitten jotain sanakirjoja plärännyt kreikasta, niin siis niillähän on useampikin alkukielessä siis niin semmoinen sana, että on epäselvää, että, tai siis monitulkintaista, että se voidaan niin kuin pelastumiseksi tai parantumiseksi sama sana voidaan kääntää, tai sitten kun suomennetaan näitä erilaisia sairaussanoja, niin ei nekään tarkoita monesti fyysistä sairautta, vaan siellä menee niin kuin heikkouskoisuuden ja syntisyyden kanssa niin kuin ne sanat niin kuin sille, että niillä on merkitys, että se voi tarkoittaa, että sä oot uskossa heikko, tai se voi tarkoittaa, että sulla on syöpä, tai mitä tahansa siltä väliltä, että noi Raamatun termit sairaudesta on tosi monen eri muotoon käännettävissä kontekstista riippuen, ja hellareilla monesti toi Jesaja 5.3. Puhuminen sairauksista, niin käännetään tarkoittamaan sitä, että ne sairaudet olisi jo ristillä sovitettu. Ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että olisi aina jotenkin niin kuin, tavallaan, että Jumala on jo sen parantumisen sulle valmistanut ja se niin kuin kuuluisi sulle tulla yhtä absoluuttisesti kuin syntien sovituskin. Ja ylläri pylläri, sit kun ihmiset ei parane, niin sit heitä ahdistaa se, että mikä minussa on nyt vikana. Että Jumala oli tämän minun hirveän diabetekseni jo sovittanut, mutta edelleenkin se vaivaa, niin sitten ihmiset jää syyttämään itseensä. Ja eikä itse syytöksissä mitä väärää on, jos on tehnyt jotain pahaa, mutta silloin itse syytös on turhaa, jos vika on opissa eikä yksilössä. Ja tämmöisiä juttuja tietysti olisi pilvin pimeä muitakin. Ja ongelmahan näissä on myös se, että helluntailaisuus ei ole mikään semmoinen yksi, yhdestä puusta veistetty liike, vaan yhdessä seurakunnassa opetetaan yhtä ja toisessa toista, että se on semmoinen villispektri. En väitä, että kaikissa seurakunnissa meillä on yhtä pimeätä kuin tuossa sanon, ja osassa se on vielä pimeämpää, mutta ainakin kaikki karismaatikoilta saamani palaute oli siis pimeätä näihin liittyen, että minua syytettiin valehtelevaksi hulluksi, eikä otettu tuohon sisältöön kantaa. Se näyttäisi olevan helluntailiikkeessä ainakin yhtenäistä. Jos pari tämmöistä bonusjuttua tuohon pitää vielä heittää, miksi helluntailaisuus ei ole kristillinen liike, niin heillähän hyväksytään hyvin laajasti nykyään naispappeus. Ei kaikki hyväksy, mutta se on sen liike siihen liberaaliin Raamatun kieltämissuuntaan menossa pitkälti. Mutta mikäpä siinä heillä Raamattua kieltäessä, kun he on periaatteessa jo tehnyt sen tähän mennessäkin, eli kieltänyt, että Raamattu olisi se ylin auktoriteetti tai ainoa Jumalan puhekanava meille, vaan sen sijaan uskovat, että Jumala puhuu meille nykyäänkin vielä näyissä ja unissa ja tuntemuksissa ja päänsisäisin äänin, niin tämmöisiä epäselviä mysteerikokemuksia nostetaan sitten myös Jumalan puheeksi, niin siinäkin on mun mielestä tiputtu sitten kristinuskon ulkopuolelle, kun omia harhoja luullaan Jumalan ilmoitukseksi. Ja muuten syntioppikin on tosi puutteellista helluntailaisuudessa, että siellähän monesti jos johtajat tekee syntiä, niin sitä sanotaan ylilyönniksi eikä synniksi. Kun sitten taas näkisin, että kristinuskossa sitten taas niin johtajille on oikeastaan vaan ankarammat vaatimukset kuin rivijäsenille. Hellareilla se on päinvastoin. Niin ei ole kristillinen liike kyllä. Ja siellä ei muuten myöskään saa kauhean paljon kysyä kysymyksiä. Et sekin antaa sitä aika semmoisen lahkofiiliksen, että olen sekä itse kokenut että kuullut ainakin kahdelta muultakin ihmiseltä, että kun he on mennyt pastorilta ihan niin kuin tosissaan tämmöisessä uskon kriisissä, kun on ruvennut lahko-opit epäilyttämään, niin tosissaan mennyt pastorin luokse silleen, että haluaisi niin kuin kysellä näistä jutuista ja epäilyttää ja mietityttää vaikka karismaattisuuteen liittyvät asiat, niin pastori on ollut siellä silleen vastassa, että jaha, nytkös olet tuominut minut sitten harhaoppiseksi? Ja sitten toiset on vaan silleen, että ei, kun en mä edes ehtinyt vielä aloittaa tätä keskustelua, kun mä olisin oikeasti halunnut kysyä. Niin siellä on hyvin semmoinen ilmapiiri, että jos kysyt kysymyksiä, niin joo, semmoista. Enkä nyt ala puhumaan näistä niiden feikki-ihmeistä. Kyllähän sekin nyt pitäisi, jos joku seuraa tätä skeneä lähempää ja miettii, että mitä kaikkia feikkiä siellä ihmeenä on niin kuin pakko uskoa, että on hyväksytty yhteisön jäsen, että täytyy uskoa, että milloin kukakin tankkasi autonsa pyhällä hengellä ja kuka aiheutti jonkun tai esti jonkun sisällissodan pyhällä hengellä ja niin kuin, ihan tämmöistä niin kuin, kaiken maailman lume-ihmetarinaa täytyy uskoa, jos haluaa, että yhteisön jäseneksi niin kuin sosiaalisesti hyväksytään, niin
ei se ole mitenkään kristillistä, eikä tervettä eikä normaalia. Mutta jos joku haluaa kristillistä, tervettä ja normaalia, niin kannattaa käydä vilkaisemassa reformoiduissa seurakunnissa, että se on paljon vähemmän sekavaa touhua kieltämättä. Semmoisia löytyy Espoosta, Porvoosta, Lahdesta, Tampereelta ja Jyväskylästä ainakin tällä hetkellä, että käypä joskus semmoisessa paikan päällä.